8. lähtö. Lähtöauto liikkeellä, Toto 6-5 pelin 5. kohde, Toto 4 pelin 3. ja päivän duunavaus. Ryhmäajalämmin veriset 2120 metriä. Enintään 29 000 euroa tienneet käsilman mukaisena starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Tasainen on kiihdytys. 2 Slippery Runway kuitenkin lopulta heittämällä kärkeen. Rinnalle 4 Love You Hangover. 3. karteeseen 5 Andre. Perässään 7 Chris Blue. Takaa hänelle 8 Albino Brave. Johtavan takaa asemat ottaa 1 Langens Airborne. Perässään 9 Fandover Match. Toiseen ulos 3 Joseph Boko. 3. kertaa kaarteessa 5 Andre ilman vetoa apua kohti paikkaa johtavan rinnalla. 3. lukona 10 Row Hill Skiller ja 4. kun 5 Andre hakee paikan toiselta ilman selkää. Avauspuolikas takasuoralla täyttyy aikaa 14.1. 7. Chris Blue jatkaa 3. rataa ensimmäisenä ja ajaa eteenpäin kohti paikkaa toisella ilman vetoa apua. Sinne se pääseekin, kun on runsaat 1400 metriä maaliin. 2 Slippery Runway Suomen debyytissään keula paikalla, 7 Chris Blue toista rataa ensimmäisenä. 1 Langens Airborne, 5 Jan Andre on toinen pari, 3. pari 9 Fandover Match ja 4 Love You Hangover. 4. pari 8 Albino Brave, 3 Joseph Boko. Joseph Boko seuraa 5. ulkona 10 Row Hills Killer, tämän takana toista rataa pitkin puolestaan 11 Night Guard, joko päättää 6 Hidalgo Boko. Tonni täyttyi 14.1 edelleen lukemat kellossa, kun viimeinen kierros käyntiin. 2 Slippery Runway johdattaa joukon tallikaarteeseen. Rinnalla taivaltaa 7 Chris Blue, johtava seuraa 1 Langens Airborne toisessa ulkona. Jättänyt mitan pari rakoa 5 Jan Andre, näin 3. hyökkäykseen suosikki 4 Love You Hangover saa peräisen numeron 3 Night 3 Joseph Boko 10 Row Hills Killer 11 Night Car. Näillä kuitenkin matkaa kärkeen on ja paljon. Kärkeen, jossa juoksua hallitsee 2 Slippery Runway, 14.8 on 3. puolikkaan väliaika. Nyt väsyy 7 Chris Blue toiselta. Näin toiselle ilman selkää etenee 14 Love You Hangover, 3 Joseph Boko jatkaa 3. Takanaan 10 Row Hill Skiller, 11 Night Guard. Porukan hänillä tulee 3. rataa pitkin myöskin kohti kärkeä, mutta matkaa kärkeen on paljon, niin jossa 2 Slippery Runway yrittää irti ottoa. 1 Langen Seibor seuraa parhaiten tällä hetkellä, 4 Love You Hangover ei pysty kärkimatsiin, ulkoa tulevat 10 Row Hills Killer 11 Night Guard, mutta Suomen debyytissään soolon juoksun tekee tässä 2 Slippery Runway, joka karkaa keulasta ja karkaa maisemiin. 1 Langen Saber on 2. Row Hills Killer 11 Night Guard haastamaan tätä kakkosmatsiin, mutta voitto on ylivoimaisen semmoisen 2 Slippery Runway ja Tapio Perttunen. Kymmenen kahdeksan päätös puolikas, 9 minuuttia lähdön 9 esittelyyn. Kahdeksannen lähdön voittajaksi vahvistetaan 2 Slippery Runway Tapio Perttunen 13.3.
Etusuoralla esittäytyy kahdeksannen lähdön. Toto 65 peli viidennen, Toto 4 kolmannen ja Päivän duon avauskohteen voittanut. Suomen debyytissään keulapaikalta hurmannut numero 2 Slippery Runway. Nelivuotiaan ruunan on kasvattanut Stefan T.Z. Melander HB, omistaa Sagari AB Ruotsista. Tapio Perttunen valmentaa ja ohjasti voiton. 13-3 voitto lukemat. Tapio Perttunen saapuu voittajakehään omistajan väreissä. Tosiaan Sagari AB, tallin omistama Slippery Runway. No, aloitti nyt Suomen uransa. Minkälaiset mietteet oli ennen illan kilpailua? No, tietenkin ne oli semmoiset, taisin mainita tuossa videohaastattelussa, että semmoiset varovaisen toiveikkaat oli, että kyllä hevonen, kun heti kun tuli, niin reinasin tiesi, että kyllä hevonen hyvässä kunnossa tuli meille valmennukseen, että ensimmäisen reenien jälkeen tiesi jo, että kyllä hyvässä kunnossa. Ja sitten toissapäivänä maanantaina ajoin semmoisen 23-200 metriä tasaisesti kyllä, mutta jotenkin jäi semmoinen hyvä kuva hevosesta, koska näin ne viimeiset tartit, nekin oli tosi hyviä tällä hevosella. No, mitäs tänään nyt sitten, kun otit tuntumaan kilpailutilanteessa, niin minkä oloinen hevonen? No, kyllä se tuntuu tuossa, että jonkun verran se painaa kyllä, mutta ei se mikään onneksi semmoinen, missään nimessä se ei ole semmoinen väärä painaa, mutta ei onneksi väärällä lailla tuossa keulassakin, niin kyllä se tuossa alussa jonkun verran painoi päälle, mutta ei liiankaan se, että kyllä se onneksi siihen rauhoittuu sitten. No, hevosen omistaa tosiaan Sagari AB Ruotsista, mitä sä tiedät niistä? No, että siinä on hänen näiden poikien ja isoisän kanssa on tekemissä koko ajan, että on paljon poikien kanssa paljon oltukaan, että heillä on isot systeemit siellä, että tosi isot bisnekset menossa parhaillaan, että että niillä on kaikkea mahdollista, sen tiedän, mutta tarkempaa tietoa ei ole. Onko sulla muita heidän hevosia kuin Slippery Runway? Kolme hevosta on tällä hetkellä, mutta vielä on vähän ollut puheessa, sieltä tulisi vielä lisääkin niitä hevosia, että katsotaan nyt sitten. No, se on aika hienoa, että löytyy omistajia, jotka satsaa oikein kunnolla. Näin on, kyllä. No, tänään on juhlittu 15 000 voiton juhlia, Antti Teivainen ja Ari Moilanen. Mitäs ajatuksia veijarit herättää Tapio Perttusessa? No, kyllä se herättää hienoja tunteita poikien puolesta. Kyllä siinä 80-luvulla tuli mun jäljessä vielä, mutta kyllä ne pojat ohi ajaneet komiasti kyllä. Että molemmat Antti ja Ari, että varmasti mä ajoin, taisin ajankin varmaan ensimmäiset 1000-2000 voittoa ennen poikia, mutta kovasti on mennyt ohi, että ei tajastaa enää niitä kiinni. Miten se näin päin on nyt kääntynyt sitten? No, nämä on huippupoikia, huippumiehiä ajamaan molemmat, että kyllä se näin se on. Tämähän se on se oikea vastaus siihen kysymykseen, että tosi hienoja kuskeja. Näin se menee. Ei muuta kuin Tapio Perttunen onnea Slippery Runwayn voitosta. Kiitos. Toinen lähdössä oli 2 siis. Toinen lähdössä oli 11 Night Card kolmas sijasta, jälleen tasapää juoksu numeroiden 10 Row Hills Killer ja 1 Langens Airborne välillä. Eli 2-11 ja 10-1 tasapää juoksu kolmannesta sijasta. 3 minuuttia aikaa lähdön 9 esittelyyn. Kunniakierrokselle vielä Slippery Runway, kera Tapio Perttusen. Komea Suomen debyytti. 13-3 iloitteltiin keulapaikalta ja murska voitto. Onnea voitosta vielä.